Joo. Mie en halus olla minkälainen tuomari tai päättämässä mitään tai edes ohjata ihan liikaa asioita musiikkiin liittyen. Mut viime aikoina on paljon puhuttu kiroilusta, siitä miten se on paha ja miten lapset laulaa aikuisia sanoja. Ja mie en ihan näe sitä ongelmana, koska no ensinnäkin toi on tekopyhää, siis niin tekopyhää. Klassisissa kouluissa lapset saattaa laulaa lauluja Mozartin tekeminä, jotka on nimeltään jotain Arche, Lichtemin Arche tai jotain tämmöistä, joka on suoraan suomeksi joko pussa mun persettä tai nuole mun persettä. Minä en muista kumpi se on, mutta sillä on kaksi biisiä ja niitä molempia lauletaan ympäri maailmaa jopa 8-vuotiaiden toimesta. Ja on tehty kautta aikaa, se ei ole vaan niinku uusi juttu. Mozart, jumalauta, mitä se oli, 1500, ennen 1500-lukua, älyttömän kauan. Ja niinku, mistä nämä kukkahattutädit sitten 1-2 tuli? Siis näitä on ollut pidemmän aikaa. Aikoinaan käytettiin paljon sanaa funk, fuck-sanan sijasta. Ja artistit leikki näillä sanoilla sitten jonkun aikaa. Koska asioista ei saanut puhua niiden oikealla nimillä, ne heitti kiertoilmauksia. Ja sitten jossain vaiheessa alkoi taas tulla semmoista vapautusta, että sai puhua siitä, niin kuin suoraan siitä, mistä halusi. Ja minä en tiedä, että missä vaiheessa, 80, 90, 2000, varmaan tässä 2000-luvulla sitten oli taas silleen liikaa tissejä, liikaa persettä, liian suoraa. Ja nyt jengi tukkii korvaansa, että niin kuin, tää on liikaa. Mie en tajua tätä pointtia. Antakaa artistien kirroilla. Jos te haluatte suojella teidän lapsi, älkää soittako radioa. Älkää niinku... Teidän ei kuitenkaan ehkä kannattaisi liikaa rajoittaa. Teidän kannattaa ehkä sit puhua lasten kanssa silleen, että okei, tässä kappaleessa on tämmönen aihe. Te ette voi puhua ihan kaikista suoraan, ette voi heittää seksuaalivaistusta, mutta te voitte puhua silleen, että nämä on aikuisia juttuja tai että me tullaan puhumaan näistä sitten, kun oot tietyssä kasvuvaiheessa. Älkää sanoko vaan, että myöhemmin, sit joskus, sit kun kasvat aikuiseksi, sit kun kasvat vanhemmaksi. Antakaa joku parempi, tarkempi ajanjakso. Sit kun pallit on laskenut, sit kun sun kuukautiset alkaa, sit kun teillä koulussa puhutaan näistä asioista. Ja siinä vaiheessa kannattaa melkein opettaa, että kysyä, missä vaiheessa ne alkaa puhua näistä asioista. Onko se kutosluokalla, onko se 7-8 sitä ajanjaksoa. Mut minun mielipide on, antakaa artistia puhua, mitä ne puhuu. Soittakaa radios, mitä ne soittaa. Jos lapset kuulee ne, keskustelkaa niistä. Älkää liikaa rajoittako, älkää liikaa tuomitko. Peace.